Kill dog. Mitä vittua sitä panikattua keskellä peppua ilman kortsua? Meillä ihan teini vittu. Sinä näet ihan pentä vielä vittu. Mieheksi voi edes 22-vuotiaista kutsua sieltä. No, mä oon 23. No, saatana sama juttu. Kyllä sitten kun sä oot 30, niin sit sä oot mies minun mielestä. En oo. Mä oon silloinkin vielä vasta teini-iässä vittu. Niin no henkisesti joo. Mä päätän. Pystyy vetää 200 se. Tiesittekö sen? Sinisellä. Oh. Aika tiukka. Pirun jäykkä. Kuka vittu sen minulta stiilasi minut? Just divot. Divotin dust. Nää on närrät saat. Mä oon koko ajan poltamaan. Elää sulla. Sieniä. Syöt sieniä. Joo. Mulla ois kyllä kaapissakin sieniä. Erilaisia herkkusieniä. Ai niinku... Se on romeakurppa alhaalla. Oh, ja muullekin. Voi mulkku sanoo minä. Ketä minikään jo liitelee sinne. Voi mulkku. Sinun on turha mitään puhua, kun sinusta ei kuulu vittu mitään. Se on justiin nää. Ai, mut ammuttiin. Special Go. Kolumbian lons. Onks sulla Kolumbian lons? Oh. Oho! Tää vittua. Me voitettiin. Tää nykyään addiktoituneita vittu nenäsumuutteeseen. Tiesittekö te sitä? Siis mä oon nähnyt paljon jengiä, ketkä niinku on vittu addiktoitunut nenäsumuutteisiin, kun se jotenkin tuo niin semmosen... Tää vittu on dopamiineista tuo, että saatana nenä on... Silleen pystyy hengittää tosi helposti vittu. Meneekö se on UV:ta. Niin. Jännässä maailmassa eletään. Kyllä. Tappo melkein. Ei mitään hätää, Patu, mä tuun pelastaa sut. Kant.
Dickhead. Dickhead. Mä tipuin. Sä tipuit. Mä olin liian ketamiineissa. No selkeä vittu, niin. Seilest. Oho, mä räjähin. Onko näin? Joo. Mut tommuttiin. Oho, mä räjähin. Mä tulen.